Tervehdys Indrastävän katsojat, puhutaan Anneli Katteriikolan kanssa tällä videolla Nokiasta sijoituskohteena eilisen tuloksen tiimoilta. Me ei ihan itse tulosta käydä nää tässä läpi, koska sulla oli eilen loistava tuloslive, mä laitan siihen linkin alle ja totta kai löytyy myös Aamarista kommentit sille premium-jäsenille sitten kattavampi analyysi. Sen sijaan voi saatte kysyä, että kannattavuushuolet. Nokiahan on tehnyt valtavan loistavan käänteen tässä käytännössä aika lyhyessäkin ajassa, mutta miten jatkossa, niin missä aina varaa parantaa ja mitä huolia tähän kannattavuuden kestävyyteen liittyy? Joo, ehkä tuo huolet on sinänsä vähän hassu sana, että ehkä silloin muutama vuosi sitten oli oikeasti huolet, että miten se esimerkiksi siellä matkapuhelinverkoissa, kun se oikeasti oli vielä tosi heikossa kunnossa, sittenkin huonoa kannattavuutta. Mutta nythän tilanne on se, että tässä viimeiset pari vuotta Nokia-strategia edennyt hienosti ja tuloskäänne, ja jos katsotaan sitä kehitystä, niin tänä vuonna näyttäisi nyt, että jos katsotaan niin absoluuttisin euroin, niin se vertailukelpoinen liiketulos, mikä alkaa aika hyvin vastaamaan myös sitä raportoitua tulosta, kun ne kertaerot on pienentynyt, niin se on nyt asettuu semmoiseen noin 3 miljardin euron tasolle. Mennään muutama vuosi taaksepäin, niin se taso oli karkeasti noin 2 miljardia, ja silloin se laatu oli vielä paljon heikompi, koska siellä enemmän näitä kertaeriä. Että onhan tässä tehty jo ihan merkittävä parannus, että siellä on käytännössä nyt isoin muutos on tullut tietenkin sieltä matkapuhelinverkosta, koska edelleen on se vajaa puolet liikevaihto mielessä Nokiasta. Mutta sitten esimerkiksi just verkkoinfrastruktuurissa tosi hurja kasvu, mutta sen lisäksi myös niinku vielä niin kannattavuus on noussut tosi, se on jo niinku todella hyvällä tasolla. Samaan aikaan siellä teknologiayksikössä on tullut hyvää rahavirtaa ja se kannattavuus on siellä ihan huippua. Tänä vuonna nyt toki vähän näissä puuttuu nyt niitä tiettyjä patenttituloja, niin se vähän nyt on tänä vuonna sitten näkynyt siinä tuloksessa, mutta isossa kuvassa siellä ainoastaan tällä hetkellä tämä pilvi- ja verkkopalvelut on vielä, että siellä se kannattavuus on aika matala, mutta se, että tavallaan on jo saatu aika hyvään kuntoon nämä yksiköt, että sillä, että siitä voi olla hyvinkin tyytyväinen, jos katsottiin sitä Q3-tulosta, niin onhan se niin absoluuttisesti ja myös suhteellisesti, niin se on ihan hyvällä tasolla, mutta se ehkä se huoli enemmän siinä, koska odotukset on ollut markkinoilla kuitenkin se, että ja Nokia liitellä tavoitteettiin. Tässä vielä jatketaan tätä tulosparannusta nyt sitten seuraavina vuosina, että se pitkäaikavälin kannattavuustavoitehan Nokialla on, että yli 14% olisi tämä vertailukelpoinen liikevoittomarginaali. Tänä vuonna se nyt asettuu siihen noin 12,2. Ja ennen tulosta analyytikoiden konsensusodotukset oli, että se ensi vuonna paranisi noin 13 vähän reilu prosenttiin. No nyt sitten tässä ehkä tietenkin viime kuukausina talousnäkymä on heikentynyt. Sitten ehkä nyt tässä ainakin itsellä taas, kun pureskeli Q3-raporttia, niin kun itsellekin oli aiemmin se oletus, että se marginaali edelleen ensi vuonna paranee, nyt taas käännettiin siinä vähän kelkkaa ja laskettiin odotuksia, että se ei parane enää, vaikka kasvua vielä vähän tulee. On siinä, että kuitenkin jos katsotaan alueellisesti, niin tänä vuonnahan Yhdysvalloissa on ollut 5G-sykli on ollut tosi voimakas, siellä ne investoinnit on ollut ihan käynyt todella kuumalla tasolla, ja siellä on niin nyt, jos katsoo eri ennustelaitosten arvioita, niin siellä tänä vuonna tehdään se piikki siinä investoinneissa, sen jälkeen vähän nyt normalisoidutaan vähän vaikka alemmalle tasolle, ja samaan aikaan sitten on muita markkinoita, esimerkiksi Intian markkinoita, siitä on nyt puhuttu, ja Nokiakin siellä voitti nyt muutaman merkittävän uuden 5G-sopimuksen, niin siellä esimerkiksi taas se on vasta alkamassa sykli, ja siellä taas sitten liikevaihto lähtee tulevina vuosina nousuun. Mutta sitten just marginaalimielessä ongelma, että se Pohjois-Amerikka siellä yleensä on tyypillistä, että niin kuin katerakenteeltaan näille verkkolaitetoimittajille se on tosi hyvä markkina. Eli se on tavallaan nyt tukenut Nokian kannattavuutta viime vuosina, kun siellä on päästy toimittaa hyvissä volyymeissa. Kun taas sitten tyypillisesti kehittyvillä markkinoilla, siellä voi volyymit olla isoja esimerkiksi Intiassa tai Kiinassakin, mutta sitten taas se just se marginaali on paljon ohuempi, että siellä se on sitten enemmän volyymipeli, että sun pitää saada päästä iso volyymi, että saat skaalaetuja ja sitä kautta olla tehokas ja sieltä saat puristua sitä marginaalia. Mutta sen takia oikeastaan, koska se noitten efekti, se tulee vaikuttaa siihen ensi vuoden marginaalimiksiin. Samaan aikaan, jos katsotaan kustannusinflaatiota, se on ollut kaikkien huulilla tänä vuonna, niin eihän Nokia on tänä vuonna todennut oikeastaan, että heillä on tänä vuonna on tapahtunut käytännössä se oman operatiivisen tehokkuuden parantaminen. Siellä se omilla toimilla saatu tehostettua vielä niin paljon sitä toimintaa, että se on oikeastaan kompensoinut sen. Mutta jos katsotaan taas talousennusteita, niin ei se inflaatio näytä ihan olevan vielä niin kuin ensi vuonna kokonaan taittumista. Kyllähän siellä kustannuspaineita edelleen ensi vuonna tulee. Sitten nyt kuitenkin oletettavasti ne kaikki alhaalla roikkuvat hedelmät on esimerkiksi jo
saatu tehostettua nyt tässä viimeisen parin vuoden aikana, että se on koko ajan käy sekin vaikeammaksi. Ja sen osalta myös ehkä syytä pitää odotukset vähän maltillisempana. Sitten jos vielä katsotaan esimerkiksi tänä vuonna, niin Nokian kasvuhan on saanut aika merkittäväkin tukea dollarin vahvistumisesta ja muutenkin valuuttakurssin muutokset on aika isoja. No se ei ole tuloksessa näkyy niin paljon, mutta jos taas mennään vuosi eteenpäin, niin taas tästä valuutoistakin voi tulla sitten efektiä myös vaikka toiseen suuntaan. Sen osalta toki on vaikea nähdä, tai ennustaa, sitten, mikä se lopullinen suunta on, mutta silleen tavalla, että sekin tuo tiettyä epävarmuutta siihen. Ja toki nyt sitten, niin kuin on puhuttu näistä teknologiayksikön puuttuvista rahavirroista, siellä on patenttineuvotteluja käynnissä, niin ehkä siihen tällä hetkellä pientä epävarmuutta, tuleeko ne tänä vuonna vai ensi vuonna niitä rahaa tai sitä tulosta, miten se tulosvaikutus menee näissä nykyissoppareissa. Ja toki siellä aina tulee olemaan sitten muitakin sopimuksia, mitä välillä joudutaan uusimaan, niin se ehkä on vähän herännyt se huoli, että mikä se tulostaso siellä on, vaikka Nokia edelleen on hyvinkin luottavainen, että se pysyy siinä aiemmassa ohjeistushaarukassa pidemmällä juoksulla. Just tosta mä olisin kysynyt lisää, kun teknologiayksikkö tuo sanoi suunnilleen miljardin, ja jos nyt puhutaan jopa, että koko tulos on 3, eli kolmanneksen, aika tärkeä osa. Nyt ollaan käräjillä riehumassa, niin kuin loppupeleissä pitkässä juoksussa, niin voiko niistä patenteista ikuisesti nyhtää, eikä mikään ei ole ikuista kuitenkaan. Sitten toisaalta tulee näitä oikeudenkäyntejä, että paljon niihin rahavirtoihin oikeastaan voi edes nojata. Kyllähän nehän on ollut kuitenkin vuosien saatossa hyvinkin vakaata ja ennustettavaa tulovirtaa Nokialle. Kuitenkin Nokia on vuosien saatossa investoinut miljardeja tuotekehitykseen ja edelleen investoi todella voimakkaasti. Ja kukaan siellä tehdään uusia patentteja, osa tietenkin vanhasta patenttiportfoliosta ei enää ole niin arvokasta, kun teknologiat menee eteenpäin, mutta kyllä sinne koko ajan kehittää koko ajan. Tulee uutta G-tä, niin 6G-tä tuolla piirustuspöydillä suunnitellaan käytännössä tällä hetkellä. Se on sitten joskus 2030-luvulla, voidaan puhua tässä siitä sitten aikanaan, mutta siis kyllähän se niinkö ihan selkeä strategia Nokialla on pitää se elinvoimaisena se patenttiportfolio, koska se, no siitä saadaan tosi hyvää tulovirtaa, kun sitä hoidetaan hyvin. Että ei, kyllä mä edelleen uskon, että niin vähänkin plus 5 vuodessa teillä, niin kyllä se pitäisi ihan vakaata tulovirtaa kyllä tuottaa. Mutta sitten toki just, jos mietitään, Nokia, että sä nyt mainitsit tuossa Q3-sijoittajapuhelusta tyypillisesti tämmöiset patenttisopimukset, mitä tehdään näiden kaikkien isojen toimijoiden kanssa sitten, niin ne yleensä kestoltaan on semmoinen 3-7 vuotta, joskus saattaa olla jopa yli 10 vuottakin, mitä tähän näitä lisenssisopimuksia, niin kyllähän siihen bisnekseen kuuluu, että välillä ne sitten sopimukset tulee uudelleen neuvoteltavaksi ja välillä niistä tulee sitten kiistoja, välillä ne saadaan sovittua sitten ihan suoraan lyödään setelit kouraa ja nimet paperia ja homma jatkuu, mutta silleen, että se kuuluu myös tuohon luonteeseen, mutta ehkä tässä nyt tietenkin yleisesti sekä taloudessa että ehkä osakemarkkinoilla epävarmuus on nyt noussut ja nyt, koska se aiemmin tuntui, että se oli vähän siellä, että se patenttiportfolio oli siellä taustalla, että se ei ollut oikein sijoittajien mielessäkään, että se oli, että no se siellä tekee tätä ja tasaista kassavirtaa. Nyt siinä kun on noussut esiin, on tullut näitä muutama tämmöinen oikeudenkäynti, mitä nyt hetki ei ole niinkään niin ainakaan vahvasti tuotu esille, niin kyllähän se nyt tiettyä huolta ainakin lyhyellä aikavälillä herättää. Et siinä voi olla sitten, jos nämä nyt saadaan tässä sovittua, jopa vielä tämän vuoden loppuun mennessä, niin siinä on yksi semmoinen positiivinen ajuri, mikä voi sitten hälventää sitä epävarmuutta, mutta se ainakin nyt lyhyellä aikavälillä vähän tuossa näyttää hiertävän sijoittajilla kiveren kengissä. Sitten ihan viimeisenä, niin Nokian arvostushan näyttää niin kuin nopeasti katsottuna tosi halvalta. Että jos menee vaikka meidän yhtiösivulle, niin mikä se on muukaan kuin joku PE10. Mutta sitten kuitenkin miettii, että niin kuin nyt puhuttiin aluksi kannattavuusparannuksesta, että se on tavallaan aika lailla tehty yhtiö, jos välttäisi ehkä pääse sinne tavoitteeseen, joten siitä ei enää tule parannusta. Niin kuin ollaan monilla videoilla sanottu, niin se kokonaismarkkina ei kasva kuin ehkä pari pinnaa vuodessa. Eli käytännössä Nokiahan ei kasva juuri, niin onko tuo nyt kuitenkaan mikään hirveän houkutteleva arvostus, vaikka näyttääkin niin halvalta? Niin, se on oikein hyvä kysymys. Ja kyllähän se on sinänsä aika epäsuhta, että Nokiahan on ollut tosi pitkään näyttänyt jo hyvinkin edullista. Varsinkin vielä, jos nyt huomioidaan se, että siellä on sitä nettokassaakin oikein mukavasti. Niin. Niin esimerkiksi EV/EBIT kertoo, että nyt tämän vuoden tuloksella on vähän yli 6 tasolla. Ei niin korkeat, ei todellakaan korkeat. Ja P10, sitten just vielä jos oikaisi vähän sitä kassaa pois, niin se menisi allekin. Se sitten kertoi, että just jos nopeasti katsoo, näyttää tosi edullista, mutta sitten kyllä se kuitenkin on se on ollut mekin kroonisesti aliarvostettu nyt tässä useamman vuoden, että se on kuitenkin tosi iso yhtiö, niin pitää aina pyrkiä vähän miettimään sitä, että mitäs nämä
kaikki sijoittajat globaalisti miettii, koska te ei kuitenkaan ole mikään ihan pieni yhtiö globaalissakaan mittakaavassa. Mm. Sille pitäisi pyrkiä välillä myös miettimään niitä syitä. Niin esimerkiksi tällä hetkellä sitä voi myös argumentoida niin, että silloin jokunen vuosi sitten se osake vähän jo ennakoi tätä tuloskäännettä, ja nyt tavallaan se arvostus, no se, joo, meidänkin mielestä se näyttää tällä hetkellä matalalta, mutta se niin kuin, mikä sitä ajaisi hirveästi vielä ylöspäin, koska se kasvunäkymä on kuitenkin aika maltillinen, niin se ehkä tavallaan lyhyellä aikaa, että ajureita tarvittaisiin lisää, ehkä sitä parempaa näkyvyyttä siihen, että se tuloskäänne jatkuu vielä tämänkin jälkeen. Nyt on jo saavutettu hieno tavallaan etappi tässä muutaman vuoden aikana, sinänsä jos peilataan muutama, jos niin kuin fundamenttipohjalta katsotaan sitä arvostusta, niin nythän se on aika paljon tukevammalla pohjalla se, ne nykyiset tuloskertoimet, kun sitten jos mennään muutama vuosi taaksepäin, että sinänsä voi se arvostusmielessä ehkä olla levollisemmin mieli, mutta just se kysymysmerkki on, että mikä sen saisi tavallaan sen aliarvostuksen purkaantumaan, ja kyllähän pitkässä juoksussa kuitenkin se vaatisi sen, että sulla on se joku näkymä siihen, että se tulos kasvaa, koska muuten ei osakkeista hirveän korkeita kertoa, me kannata maksaa, jos sulla ei ole sitä tuloskasvunäkymää. Toki nyt Nokialla on nyt tietenkin tuossa matala arvostus, niin siinä, ja jos oletetaan, että se tulos pysyisi tällä nykytasolla, niin siinä pystyisi alkaa aika hyvää, että osinkotuottokin nousi jo tosi korkeaksi, ja sinänsä tai voitaisiin tehdä omien osakkeiden ostoja voimakkaammin, niin sinänsä siinä voisi omistaja, joka istuu kyydissä, niin ihan hyvä tuottoa saada jo sitäkin kautta, vaikka ne arvostuskertoimet ei sieltä hirveästi venyiskään, mutta se, että se tarvinta ajureita, ja no meidän ennusteella nyt ensi vuonna se tulos olisi jäämässä vakaaksi, mutta sitten sen jälkeen siellä on edelleen edellytyksiä sille parannuksen, niin kuin Nokia itsekin tavoittelee, niin jos mennään tästä seuraavat 12 kuukautta eteenpäin, niin jos se näkymä on edelleen se, että se tulostaso, tämä nykyinen tulostaso ainakin pysyy, tai että jos sinne ollaan päästy edelleen kasvuun, niin kyllä ne kertovat aika maltilliselta tällä hetkellä näyttää, mutta lyhyellä aikavälillä kyllä, tai ainakin tosi kiinnostava nähdä toi varsinkin nyt sitten Q4-raportti, missä saadaan ohjeistusta. Se voi olla semmoinen vähän vedenjakaja myös tuon arvostuksen suhteen, että mitä Nokia ohjeistaa. Että aika varovaisia oli kommentit vielä nyt tuossa Q3-puhelussa ensi vuoden kannattavuuden suhteen, että se on ehkä se keskeinen tekijä. Ja sitten myös se kannattaa, tai pitää muistaa, että onhan, kun se nyt se tulostaso on jo hyvä, niin se on kuitenkin aika rajallinen se isossa kohdassa, varsinkin sillä marginaalipuolella. Paljonko sitä voi vielä sitten ruuvata paremmaksi. Ja samaan aikaan onhan toi raadollinen toimiala yleisesti, että kilpailu on edelleen tosi kova, vaikka niitä toimijoita ei niin monta tuolla markkinoilla ole, mutta ei siellä mikään ei tule ilmaiseksi. Että myöskään jos Nokia haluaa voittaa markkinaosuuksia, niin sekään ei tule mitenkään ilmaiseksi sormien napsauttamalla. Että ei ole vielä kirkossa kuulutettu se tuloskasvun jatkuminen, mutta toki toivotaan sitä, että se jatkuu, ja mekin edelleen, tai edelleen ollaan positiivisella näkemyksellä lisäsuosituksella. Mutta ehkä tässä just se, että monesti, tai moni tuntuu suhtautuvan siihen tällä hetkellä tosi niin kuin optimistisesti siihen, että tämä on tosi halpa tämä osake. Joo, niin meidänkin mielestä ne kertovat tosi halpoja, mutta sitten just, että esimerkiksi tuossa eilenkin, kun puntaroin sitä, että no, pitäisikö tässä olla ihan niin kuin osta puolella, niin jotenkin tuntuu, että ne lyhyellä aikavälillä ne ajurit ei ole niin vahvoja, että haluaa ottaa sen vahvimman näkemyksen, voi pysyä siinä niin lisäys, joka on vähän maltillisempi positiivinen näkemys. Mutta veikkaisin, että toi Q4-raportti tulee olemaan semmoinen ainakin seuraava selkeä vedenjakaja, että mihin suuntaan mennään. Toki tässä on se hyvä puoli, että koska ne kertoimet on jo valmiiksi niin matalia, että jo vaikka sieltä, jos oletetaan sitten, että ensi vuonna tulos vähän laskisi, niin eihän ne sitten siitä voi ottaa vähän poiskin siitä tuloksesta, ja ei ne arvostuskertoimet silti korkeita, että siinä ehkä niin kuin voisi aina pitäisi koputtaa puuta, kun sanoo, että laskuvaraa osakkeessa rajallinen. Toi on kuultu kyllä monta kertaa. Kertomatta matalia, mutta ehkä sitä jollain tasolla voisi myös argumentoida Nokian kohdalla. Joo. Kiitos, Atte, hei näistä kattavista kommenteista. Jäädään venässä sitä kuunnella tulosta ja ohjeistusta, jos saadaan siitä ajuri johonkin suuntaan. Kiitos videon katsomista, lukekaa analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.